Siis täällä menee vapaasti hevonen. Jos näette kilpikonnan, niin painakaa tykkäystä. Ja päivänumero en edes tiedä mones. Taas kerran papuja, riisiä ja kananmunaa. Plus leipä. Ja bansku. Kerrankin mekin saadaan banaania eikä pelkästään ne apinat. Ole hyvä. Täältä mä lähdin eilen joskus 10 aikaa ja ne muut vapaaehtoiset jäi puolustamaan tätä synnyttämöä. Kai tän nimi on sit synnyttämä. Koska paikalliset pesukarhut hyökkää tänne ja yrittää rikkoa ton aitauksen ja päästä sisään ja varastaa ne munat. Siis eilenkin kun kerättiin niitä munia, niin kun katsoi ympärilleen, niin näki vaan semmosia silmäpareja joka suunnassa, kun ne pesukarhut tulee tuolta metsästä ja haluu syödä ne munat. Ja kuulemma myös yön aikana tuli 6 muuta kilpikonnaa synnyttämään tänne, joista 1 munat kerättiin ja 4 munat pesukarhut otti. Tänään on kuitenkin tarkoituksena mennä Samara rannalle, joka on tämmönen turistikohde, missä on hirveästi turisteja, niin kuin minä. Paikallisia talitinttejä. Ja nyt te olette hiljaa, kun mä kuvaan teitä. Ai niin, ja eilen mä unohdin mainita sen, että kilpikonnat, miten niistä tulee koiras tai naaras, uros tai naaras, mikä ihme koiras. Se perustuu siihen, että mikä lämpötila on silloin, kun ne syntyy. Tai silloin, kun ne hautuu kai. Et jos on yli 29 astetta, niin silloin niistä tuli kai naaras. Jos on alle, niin niistä tulee koiras. Uros. Mikä ihmeen koiras? Et saa nähdä, mitä tapahtuu kilpikonille, kun ilmastonmuutos vaan kasvaa ja kasvaa, kun sit yhtäkkiä vaan syntyy pelkästään naaraita tai uroksia. Kyllä on erikoinen laji, pakko myöntää. Nyt ollaan tultu tänne rantakohteeseen. Ja siitä vähän varvas IG-kuvaa. Hashtag loma, hashtag jalat, hashtag varpaiden karvoitus. Ihan jääkylmää. Kerrankin jotain muuta kuin papua ja riisiä. Ja tässä on mun hotellihuone. Suoraan ovi löytyy uima-altaalle. Ja en oo vielä nähnyt yhtään sisiliskoa missään. Ja toivottavasti asia pysyy näin. Mä ostin myös itselleni tämmösen hihattoman paidan ja mä en tiedä, että näytäks mä ihan urpolta vai just coolilt. No joo, lähdetään bitsille. Siis täällä menee vapaasti hevonen. Ja sen poikanen, pentu. No onneksi täällä löytyy jalkapallokenttiä, mistä nämä hevoset voi sitten syödä rauhassa. Siis mitä täällä tapahtuu? Ja taas sitä ollaan aikamoisella biitsillä. Tää nyt on kai se taivas sitten. Ja sitten olisi pitkästä aikaa taas Ronin uintikoulu, joten ei muuta kuin snorkkelit syvälle kurkkuun ja pitäkää hengitystä, nimittäin nyt mennään pulikoimaan. No niin, ei muuta kuin kohti aaltoja ja sen yli! Ja ei hätää, mä just kyselin tuossa noin paikallisilta, niin valaat tulee vasta tuossa loppuvuodesta tänne uiskentelemaan, joten täällä ei pitäisi olla yhtään valaita. Tää vesi maistuu ihan suolaat. Päijät-Hämeen vesi on paljon paremman makusta. Jos näette kilpikonnan, niin painakaa tykkäystä. Oho. Kolahdin vahingossa maahan. Käydään ostamassa tommonen kookos. Una pipa fria. Oikä? Ah? Yes. Miltäköhän tää oikein maistuu? No kokeillaan. Selviytyjät 2019, tää tullaan. Ei se ollutkaan niin hyvä. No mut nyt on pakko ottaa pari IG-kuvaa kanssa. Ootteko koskaan nähnyt tämmöstä minikokista? Paljon tässä oikein on? 237 ml. Oho, sieltä tulee sadepilvet ja hirveä salamointi. Siis täällä varmaan sataa kerran 10 vuodessa ja mä oon just silloin täällä, kun täällä sataa. No joo, mä oon suomalainen, me ollaan totuttu sateeseen, lumeen räntään ja kaikkeen, mitä sieltä taivaalta nyt koskaan sataakaan. Onks tää todellista?
Pete Parkkosen sanoin, kohta sataa ja lujaa. Ai että perinteinen Suomen kesäpäivä. Kesadilloja ja ei mitään sitäkään. Siis noita sisiliskoja on kaikkialla. Mikä tää ohjelma on? Siis mä en kestä. Nyt täällä on enemmän hevosia kuin eilen. Kello on 7:30 aamulla. Nyt lähdetään 5 tunnin ajomatkalle kohti San Joseeta. Takas sinne mun host familylle ja tää on viimeinen päivä täällä Kostarikassa, joten mä en varmaan tee mitään muuta kuin editoi videoita. Yeah. Ja tähän hevosen pyllyyn päättyykin kuvamateriaalit Kostarikasta. Paitsi että ajettiin myös tämmösen ison stadionin ohi, jonka Kiina oli lahjoittanut Kostarikallista vasten, että Kiina saa käydä kauppaa Kostarikassa. Mutta sitten mä lähdin kohti koti-Suomea ja tässä nopeutettua pätkää siitä. Seuraava lento lähtee 6 tunnin päästä. Oho, mä jo söin kaiken. Ei himskatti, onks täällä edelleen lunta? Okei. No niin, nyt ollaan taas Suomen maankamaralla ja mulla on tää uusi kamera käytössä, joten mä voin tehdä vaikka näin. Ja mä oon edelleen fokuksessa. Voitteko te kuvitella? No mutta joo, olipahan matka kotiin. 27 tuntia kesti, että mä pääsin Kostarikasta Suomeen. Eikä siis tähän vaikuta mikään aikaero. 27 tuntia mä vietin aikaa lentokoneessa, lentokentillä ja autossa lentokentälle ja lentokentältä. Että ensi kerralla voisi mennä vaikka Ruotsiin. Sinne lentää vähän vähemmän aikaa. Mutta mä halusin kuitenkin tiivistää tämän reissun vielä jollain tavalla, että kun tää Kostarika oli kuitenkin hyvin erilainen maa verrattuna kaikkiin muihin maihin, missä mä oon ollut viime aikoina. Ensinnäkin kun mä tulin Kostarikaan, niin saman tien tuli semmonen fiilis, että kaikki on täällä tosi positiivisia ja iloisia ja puhuu paljon. Siis kerrankin mä olin Uber-taksissa ja se kuski alkoi puhumaan mulle espanjaa ja mä olin puhumaan silleen englantia. Ja oli siinä semmosia pieniä ongelmia, että se ei oikein puhunut englantia ja mä en puhunut espanjaa käytännössä ollenkaan, mutta kuitenkin me ymmärrettiin toisiamme jonkin verran ja mä kerron sille sitten, että mä teen YouTube-videoita ja siihen se oli silleen, että hei, voin mä olla sun videolla? Ja mä olin vaan, että okei, todellakin. Niin sit me kuvattiin tämmönen kiusallinen pätkä yhdessä. Hola? Hola, hola. ¿Qué tal? Bien. Vamos en carretera. ¿Qué se llama? Francisco, mi nombre es Francisco. Francisco, me llamo Ronnie. ¿Tú suscrito mi? He suscrito a la página de Ronnie. Página. YouTube página Ronnie. New friend. New friend. Nuevo amigo. Yeah. Mä myös parin googlauksen jälkeen myös huomasin, että Kostarika on valittu viimeisten vuosien aikana aika useasti maailman onnellisimmaksi maaksi. Esimerkiksi tämmösen Happy Planet Indexin perusteella. Mut Roni, sähän sanot, että Suomi on maailman onnellisin maa. Eihän sit Kostarika voi olla myös. No miten onnellisuuden määrittää, niin se on aina eri juttu. Mut kuitenkin Kostarika tekee jotain asioita oikein, mitä ehkä Suomi ei tee. Esimerkiksi niin kuin mä kerroin aikaisemmin, Kostarikassa ei ole armeijaa, se lopetettiin vuonna 1949. Ja kaikki ne rahat, mitä oltaisiin käytetty armeijaan, käytettiin sitten ilmaiseen koulutukseen ja ilmaiseen terveydenhuoltoon. Vähän niin kuin meillä täällä Suomessa on. Mä kävin myös itse siellä parissa päiväkodissa, mihin voi mennä tekemään vapaaehtoistyötä Go Explorin kautta. Che ti chiamo? Adia. Ja siis ensinnäkin harvoin näkee Suomessa missään päiväkodissa tai koulussa semmosia kylttejä, että mitä tehdä, jos tulivuori purkautuu. Pari jono on ja sit koittakaa väistellä laavaa. Mut kuitenkin ne päiväkodit, missä me käytiin, ne lapset, ketkä oli siellä, ne oli tosi huonoista oloista. Esimerkkinä tää kuski, kuka ajoi mua ympäri Kostarikaa ja näytti niitä paikkoja mulle. Se ajoi mut tämmöselle todella köyhälle alueelle, mistä nämä lapset oli kotosia, ja se ei itse uskaltaisi edes kävellä siellä yksin. Ja mekin vaan ajettiin sinne nopeasti sisään ja ajettiin takas ulos, koska se on niin vaarallista aluetta. They are a lot of pregnancy girls of the age of 12-14 years old. Oh, that's sad. It is very sad. That's why, you know, they have this place for doing this. And look up that way on the right. Yeah.
that's very different from the places that we have been. This guy here, you know, we don't know what he's doing, for example. Mm. This other guy here, we don't know what he does. If you call houses, you probably find like 12 people, 10, 8 people living in the same small place. Että se oli selvää, että Kostarikassa löytyy todella köyhiä ihmisiä ja sitten todella rikkaita ihmisiä. Kun taas Suomessa tulotasot on paljon tasa-arvoisempia, joka on siis hyvä juttu. Sitten oikeastaan suurin syy, minkä takia Costa Rica on tämän tutkimuksen mukaan onnellisin maa, se syy on se, että 99% Costa Rican käytetystä sähköstä on uusiutuvasta energiasta lähtöisin. Kun taas tämä sama prosentti Suomessa on 35. No mutta Roni, siellä on aurinko ja Suomessa ei! Mut sit päästään mun mielestä siihen niinku tärkeimpään juttuun, mikä siellä Costa Ricassa oli eri tavalla kuin Suomessa. Ja se asia on ihmisten yleinen elämänkatsomus. Esimerkiksi kun sä Costa Ricassa tapaat jonkun ihmisen, niin se usein sanoo sulle pura vida. No Roni, mitä tää pura vida sit oikein meinaa? Suoraan käännettynä tää pura vida tarkoittaa puhdasta elämää. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että kaikki on hyvin elämässä ja toivotetaan toisille myös, että kaikilla menee hyvin ja kaikki on terveitä ja iloisia. Et se on vähän niinku nauti elämästä ja voi hyvin samaan aikaan. Ja mä kuulin sanat pura vida varmaan 1500 kertaa koko reissun aikana. Kun kostarikalaiset vastaa puhelimeen, ne sanoo pura vida. Kun ne tapaa jonkun ihmisen, ne sanoo pura vida. Kun ne lähtee pois, ne sanoo pura vida. Siis miettikää, kun Suomessakin ihmiset sanois koko ajan toisilleensa, että voi hyvin ja mulla on kaikki hyvin ja elämä on ihanaa ja iloista. No siitä tulisi varmaan ensimmäisenä semmonen fiilis, että mitä sä oikein selität. Me suomalaiset ollaan negatiivista kansaa ja melankolista kansaa. Ja ennen kaikkea, jos joku sanoo meille, että niillä on asiat hyvin, niin se vasta ärsyttääkin. Mut sit kun sitä alkaa miettiä, että sä oot maassa, missä kaikki sanoo sulle koko ajan, että voi hyvin ja nauti elämästä, niin miten sä voit olla negatiivinen tai surullinen semmosessa maassa? Että kaikki te ihmiset siellä ruudun toisella puolella, ensi kerralla kun te näette jonkun tuntemattoman ihmisen, niin sanokaa sille vaikka, että nauti elämästä tai voi hyvin. No mutta tähän kuitenkin loppuu Costa Rican reissu. Painakaa tykkäystä, jos tykkäätte matkablogeista, tai jos näette sen kilpikonnan siivessä vaiheessa. Mun nimi on Ronny Back, se on moro. Pura vida.